Tätä reissua odotettiin vähän niin kuin kerran elämässä reissua. Ja ei ihan tarkkaan tiedä, mitä on odotettavissa, kun ei ole täällä eteläpuolella Afrikkaa koskaan ollut, mutta joku käsitys tietenkin tästäkin oli. Mutta reissu on niin kuin alkanut hienosti ja pyörätkin toiminut kohtuullisen hyvin. Ja kun viikon on nyt ajettu, niin nyt alkaa oppia jo ajamaan tuommoisella kotarillakin, jossa vaan varpaat hipoo maata silloin, kun pysähdytään. Paikka on oikein hieno ja kaikin puolin ihan mukava täällä oleilla kyllä. Että välillä vedetään ihan oikeastaan niin kuin aavikkoa melkeinpä ja välillä on paljon maanviljelystä ja sitten taas jostain vuodelta kun tullaan alas, niin on aivan vihreätä, että se kontrasti on aivan mahtava. Ja sitten tietenkin se, että mikä myös alkuun pelotti, kun täällä on vähän vääränpuolinen tuo liikenne, että sovelletaan tänne ollenkaan, mutta hyvin se menee prätkällä näköjään ja Jarkko vetää sopivasti reissuja, odottelee siellä, kun joskus vähän ollaan liikennevalotukkoona siellä, niin saadaan sitä kiinnikin ja kunnit on mahtavia, ruoka on hyvää, juomat on hyvää, paitsi se olut, mitä toi Aki tykkää. Erikoista täällä on kyllä se, että on hirveän paljon asioita, jotka on vähän paremmin kuin Suomessa. Kun lähtökohtaisesti odotin, että täällä on kaikki vähän huonommin kuin Suomessa. Että kyllä suomalainenkin voi oppia jotain uusia asioita. Liikenne sujuu hyvin, kaikki sujuu hyvin ja täällä on aivan järkyttävän hienoja tämmöisiä kummallisia viinejä. Toki täällä saa oluttakin, mutta mä en pidä itse asiassa oluesta juuri ollenkaan, niin mieluummin sitten ruoan kanssa tämmöinen viini. Kaikki nämä iltariennot ja moottoripyörämatkailut, mikä on niin mun suuri intohimo on tuo moottoripyörällä, erityisesti matkailu, mutta tämmöisiä en ole aikaisemmin päässyt tekemään, että ollaan yhdessä paikkaa ja siitä tehdään trippejä, päivätrippejä sinne tänne. Yleensä on ollut kaikki bagaassit täynnä ja ajeltu niiden kanssa ympäri Eurooppaa ja vähän joka puolella. Pitkään suunniteltu ja hartaasti järjestelty reissu, niin saatu aloitettua tai no, on tässä viikon jo melkein mennyt eteenpäin. Kaiken näköisiä oli järjestelyjen kanssa ongelmia, että matka on peruuntunut jo kerran ja kaksi kertaa peruuntunut niin joo, ja siirtynyt. Ja nyt on hommas lähtenyt rulluun. Majapaikat on hienoja. Meillä on aivan huikea. Onko tässä oluttakin? Kato. Mä en kyllä erityisesti pidä oluesta, mutta joskus sitä joutuu ihan janoa ottaa, kun täällä on aika lämmintä. Parhaimmillaan on ollut 40 mittarissa ja kylmimmillään kävi jossain 21. On semmoinen verkkoajopaita, joka puhaltaa kaiken läpi, niin yhden kerran oli semmoinen ajatus, että alankohan viilentymään. Mutta se meni aika nopeasti ohi, kun saman tien lämpö pomppasi taas seuraavalla rinteellä 31, niin hikeä pukkaa, niin kuin suomalainen sanoisi, että soijaa löytyy.